poliittiset lakot pysäyttävät tällä viikolla Suomea. Ne haittavat laajasti kansalaisten arkea ja tuottavat myös isoja tappioita yrityksille. Panokset kovenevat ja tunteet kuumenevat. Missä menee lakkoilun raja ja miten tästä päästään eteenpäin? Tähän vastaa Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja Jyri Häkämies. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos kutsusta. Energia-alalla toimivat ammattiliitot varoittivat tänään, että lakkoilu voi laajentua yhä enemmän tuonne sähkön ja lämmön tuotantoon, viihalti jopa ydinvoimalaitosten alasajosta. Niin mikä on elinkeinoelämän viesti AY-liikkeelle, että jos tämmöistä jopa energia-asetta otetaan käyttöön tässä työtaistelussa? Kyllähän tuon tyyppiset tiedot on erittäin uhkaavia ja huolestuttavia. Toivon mukaan niiltä vältyttäisiin. No millaisia vaikutuksia sitten olisi yrityksille, jos tämä lakkoilu alkaa heiluttaa voimakkaasti myös energiamarkkinoita? No niin yrityksille kuin kansalaisille, niin siitä on tietysti isoja huolia ilmassa, jos näin kävisi. Tiedetään, että meillä on haastavia aikoja energia-alalla ollut, ja jos lakoilla sitten tilannetta entisestään pahennetaan, mikä vaikutus sillä on hintaan, mikä vaikutus sillä on yritysten toimintaan, kansalaisten arkipäivään. Eli tässä mielessä niin leikitään niin sanotusti, jos lakoista voi leikkiä sanaa käyttää, niin leikitään kyllä vakavilla asioilla. AY-liikkeellä panokset kovenevat ja tälläkin viikolla nähdään useita lakkoja, niin missä menee lakkoilun raja ja onko se jo ylitetty? No, lakollahan haetaan sitä, että he hakee myönnytyksiä maan hallitukselta näihin työmarkkinauudistuksiin. Maan hallitus on ilmoittanut, että he pitävät kiinni kannastaan ja että asiat menee eteenpäin. Ja näin ollen niin näillä lakoilla aiheutetaan vain tappiota yrityksille ja itse asiassa nakerrataan näiden työpaikkojen pohjaa. Eli siinä mielessä vetoomus AY-liikkeelle on kyllä vakava, koska eihän voi olla niin, että maassa järjestetään ensin eduskuntavaalit, sen pohjalta syntyy eduskunnan enemmistöön nojaava hallitus ja sen jälkeen sitten lakoilla tuon hallituksen ohjelma, sen uudistukset yritetään mitätöidä. Sieltä on palkansaajapuolelta tullut vähän viestiä, että maan hallituksella ikään kuin olisi poliittista mandaattia näihin työtaistelutoimiin, koska näistä ei puhuttu ennen vaaleja, niin mitä tämmöistä puheesta pitäisi ajatella? No, kyllähän, jos ajattelet, että meidän työrauhalainsäädäntö on vuodelta 1946, niin ei pitäisi olla kenellekään yllätys se, että sitä uudistetaan. Me ollaan EK:na useisiin hallitusneuvotteluihin viety terveiset, että on aika uudistaa. Ja mun mielestä valitettavasti nyt nämä poliittiset lakot kertoo juuri sen uudistustarpeen. Nyt meillä tulee olemaan 3, jos joulukuun ensimmäinen päivä ja sitten nämä 2 päivää lasketaan mukaan, 3 poliittista lakkopäivää. Tämmöinen ei esimerkiksi Ruotsissa olisi mahdollista, vaan se on Ruotsissa rajattu oikeuskäytännössä lyhytaikaiseksi ja se on tulkittu olevan noin 1–2 tuntia. Meillä on jo 3 päivää aiheutettu vahinkoa yrityksille ja hankaluuksia kansalaisten arkeen. Onko täällä EK:ssa minkälaista arviota tämmöistä hintalapusta, mitä esimerkiksi tämän viikon lakot? Me ollaan yrityksiltä tiedusteltu ja hyödynnetty tiettyä matemaattista mallia sitten sen johtopäätöksen tekemiseen. Meidän arvio näiden 2 päivän hintalapusta on noin 360 miljoonaa. Ja se on se menetys bruttokansantuotteelle. Sen lisäksi sitten tulee ne haitat ja tappiot, jotka liittyy esimerkiksi maineeseen siihen, että toimitukset ei mene perille tai ne menee myöhässä tai ne joudutaan uudelleen reitittämään. Kyllä tässä sekä taloudellinen tappio on raju, että myöskin se, että tämä viesti, joka tästä nyt sitten maailmalla lähtee, niin on tähän tilanteeseen äärimmäisen huono. Miten tämmöiset taloudelliset iskut sitten voi näkyä ihan palkansaajalla? No tietysti lakkopäiviltä, niin riippuen vähän minkä liiton jäsen on ja mitä ne lakkoavustukset on, mutta totta kai se näkyy sitten myöskin heillä. Mutta kun me mietitään, missä tilanteessa Suomi ja meidän työllisyys on, tämä talvi on aika ankara, konkurssit on lisääntynyt, työttömyys on lisääntynyt, niin siinä mielessä tällaiset toimet, kun ajatellaan, että tehdään uudistuksia, jotka on meidän naapurimaissa toteutettu aikaa sitten, niin ne on kohtuuttomia. No, työmarkkinatilanne on nyt, voi sanoa, että täysin jumissa ja teillä on pitkä kokemus ja olette ollut mukana kaikenlaisissa väännöissä. Mutta miten tästä pattitilanteesta päästään nyt eteenpäin? No,
kyllä se vaan on niin, että kun hallitus on kertonut, että se pitää tästä linjastaan kiinni, viitaten taloustilanteeseen, että tarvitaan uudistuksia, joilla työllisyys lähtee kasvuun ja päästään uskottavalle uralle, jolla velkaantuminen katkaistaan. Tarvitaan monenlaisia uudistuksia. Nämä on yksi osa sitä. Niin kyllä se hallituksen ilmoituksen mukaan nämä uudistukset viedään lävitse eduskunnassa, ja kun nuija kopahtaa sitten näiden uudistusten jälkeen puhemiehen toimesta, niin siltä uudistukset on päätetty. Et viimeistään silloin sitten lakot on ohi, mutta kyllä tämmöinen tilanne, että koko kevät menisi ikään kuin lakkoillessa, niin olisi äärimmäisen hankalaa. No uskotteko sitten, että AY-liike niin kuin tämän kokemuksen pohjalta niin tästä lähtisi perääntymään ja joustamaan? Niin. Hallitus on ilmoittanut pitävänsä kiinni ja nyt sitten lakot on edessä. Et kyllähän tässä niin kuin törmäyskurssilla ollaan, mutta kun kerran hallitus ei muuta kantaansa ja vie näitä asioita eteenpäin, niin silloin olisi minusta järkevää, että AY-liikkeessä ymmärrettäisiin se, että ainoa, mitä tässä aikaan saadaan, on aiheutetaan tappioita yrityksille ja viime kädessä kaikkien työpaikoille. Tästä väistämättä jää nyt, voi sanoa, että arpia kaikille osapuolille, niin miten sitten tämän jälkeen lähdetään rakentamaan semmoista luottamuksen ilmapiiriä, josta ihan palkansaajapuoli ja työntekijät ja maahallituskin peräänkuuluttaa? No, aina näistä on ikään kuin niin kuin noustu seisomaan ja päästy eteenpäin, niin uskon, että nytkin. Koska nämä uudistukset ei ole mitään dramaattisia. Ei ole kysymys siitä, että suomalainen työelämä näiden myötä muuttuisi jotenkin erilaiset kuin vaikkapa Ruotsissa. Pikemminkin siirrymme lähemmäs Ruotsin työelämää. Eli siinä mielessä, jos faktojen pohjalta asiaa katsotaan ja mietitään, mikä savotta meillä on edessä tämän velkaantumisen katkaisussa, niin pitäisi päästä eteenpäin. Ja pitää muistaa, että kun tätä keskustelua on nyt jo tämän hallituksen aikana käyty, nämä työelämäuudistukset on ollut esillä, niin AY-liike ei ole esittänyt mitään vaihtoehtoa. Et mikä on se heidän vaihtoehtonsa näille uudistuksille, ja koska kyllähän nämä luvut on niin kylmääviä meidän velkaantuminen, että pitää kerta kaikkiaan tehdä uudistuksia. Jyri Häkämies, kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia.